Tuve Jansson, tarinoita Muumilaaksosta, Muumipeikko ja Pyrstötähti. 12. luku. Muumipeikko heräsi ensimmäiseksi. Pitkään aikaan hän ei tiennyt ollenkaan, missä oli. Sitten hän muisti kaiken ja hiipi varovasti luolan suulle. Hän kohotti hiljaa huovan laitaa ja kurkisti ulos. Oli mitä ihanin päivä. Taivas ei ollut enää ilkeän punainen, sillä oli entinen hauska sininen värinsä. Ja aamuaurinko säteili sen keskellä, juuri kiillotettuna ja hienona. Muumipeikko istuutui maahan ja käänsi kasvonsa auringonpaistetta kohti. Sulki silmänsä ja huokasi onnesta. Hetken kuluttua niiskuneitikin ryömi ulos luolasta ja istui hänen viereensä. Taivas, aurinko ja vuori ovat sittenkin jäljellä, hän sanoi juhlallisesti. Ja meri, Muumipeikko kuiskasi. Kaukana taivaan rannassa meri loisti ja kimmelsi kuin sininen silkki vyöryessään rantojaan kohti. Laineet liukuivat pehmeästi entisiin uomiinsa ja muuttuivat tumman vihreiksi laskeutuessaan lepoon meren pohjaan. Kaikki uivat, kiemurtelevat ja ryömivät eläimet, jotka olivat pelastautuneet alimpaan liejuun, puikahtivat iloisina läpinäkyvään veteen. Levät ja ahvenruohot kohosivat huojuen ja alkoivat hitaasti kasvaa aurinkoa kohti. Ja taivaan rannasta tuli parvi kirkuvia kalalokkeja, jotka alkoivat kaarrella rannikon yläpuolella. Vähitellen kaikki luolassa olijat heräsivät ja tulivat silmiään räpytellen ulos auringonpaisteeseen. Hemuli oli ainoa, joka ei ihmetellyt, että maailma oli vielä olemassa. Hän kantoi postimerkkikansionsa alas hiekalle ja sanoi, nyt minä järjestän sen 7. kerran. Ja jos joku vielä panee toimeen hulinoita, en tiedä mitä teen. Alhaalla vedenrajassa Nipsu tanssi häntä rusetilla. Ja sitten hän lähti Silkkiapinan kanssa katsomaan, olivatko ravut paikoillaan onnettomuuden jälkeen. Nuuskamuikkunen, sanoi Niisku, nyt sinun pitää soittaa aamulaulu. Ja Nuuskamuikkunen otti huuliharppunsa ja soitti kaikin voimin, sillä sekä pienet että suuret äänet olivat tulleet takaisin.